Terve! Olen täysissä fiiliksissä ja tänään aion kertoa tästä ihanasta, yhdestä mun eniten käytetystä lemppariöljystä, eli Siperian 6, eli Siperian pihtaöljystä, jossa on niin monipuoliset käyttöominaisuudet, että en ollut uskoa ihan itse, kun tutkin tätä kirjaa Oil Lifea ja sain sitten selville, että vau, miksi tämä tuoksu on niin ihastuttava? Juuri siksi, kun minun keho kaipaa sitä apua juuri tästä tuotteesta ja kenties myös sinunkin keho. Aletaanpa tutkia asiaa. Onneksi doTERRA on kääntänyt tästä eteerisestä öljystä Siperian firristä jonkun verran materiaalia suomeksi, mutta ei kaikkea niitä, koska tietähän sä, että kun toimitaan tämmöisessä hyvinvointifirmassa, niin se tieto, mikä annetaan, niin se täytyy olla aika kiltisti sanottu, mutta sitten on olemassa muita tietolähteitä. Tämä kirja. Tästä kirjasta mä luin tämän yhden sivuston, joka kertoo, että miten sitä Siperian pihtaöljyä, mihin sitä kannattaa käyttää, ja miten se toimii. Ja löysin aivan uskomattomia vaikutuksia. Siis mä en ollut uskoa oikeasti sitä, että sillä öljyllä on tällaisia vaikutuksia. Oikeasti. No kuvittele nytten. Mä ihmettelin, että mikä tässä on tässä eteerisessä öljyssä, että mulla tekee mieli tätä käyttää koko ajan. Mulla on höyrystin päällä. Ja siinä mä oikeasti olen sitä vaan käyttänyt. Mä en ole tajunnut, että tätä voi käyttää myös siis ihon pinnalle. Ja Dimitri heti tuossa aamulla, kun me käytiin läpi tätä juttua, että mikä tämä tuote oikein on, kun tämä on nyt tämän kuukauden maaliskuun tarjouksessa, niin hän levitti sitä heti, kun hänellä on kipeät nivelet, tai siis lihakset. Ja aamulla, kun hän herää, niin sormet ei taivu oikein, kun hän puristaa tietenkin koko ajan siellä raksatyömaalla niitä kaiken maailman vekottimia ja pistää niitä seiniin, niitä levyjä ja kaikkea mahdollista, niin kertoo, että hänen työkaverikki virolaiset, niin niillä on kanssa aamulla ihan jäykkänä sormet, kun lihakset on niin kipeät käsissä ja selässä joka paikassa. Niin hänhän levitti tätä Siperian firriä ja no, ainakin sanoi, että tuntui tosi hyvältä. Mutta eihän se yhdellä levittämisellä tietenkään mikään parane. Tai ei kysymys ole parantumista, vaan lievittää sitä olotilaa. Mutta tässä oli yksi se vaikutus, että jos sulla on lihakset kipeänä, arat, niin silloin sä voit levittää tätä sinne kipeisiin kohtiin. Ja kannattaa sekoittaa siihen fraktioituun kookosöljyyn. Eli sehän menee sillä tavalla, että laimennussuhde, että 3 tippaa sitä fraktioitua öljyä ja 1 tippa tätä eteeristä öljyä. Sillä tavalla. Ja sitten hierot niihin kipeisiin kohtiin. Oli sulla nivelkipuja tai lihaskipuja. Ja sitten tässä kirjassa sanottiin vielä, että kaikenlaisia kipuja, tulehdustiloja, reumatismia. Onko reumaattisia kipuja? No mieti, että meidän suvussa on tosi monella reumaa. No niin, tosi monella. Ja sitten tässä on kihtiin. Ja sitten on vielä, niin kuin jos katsotaan näitä kehon osia, jos on luut murtuneet, niin siihen murtuman päälle hierotaan. Tai otetaan kapselissa, eli tätä voi ottaa myös sisäisesti. Mä en ole kertaakaan käyttänyt tätä sisäisesti, mutta tämä on nimittäin aika vahva tämä tuoksu. Ja mä veikkaan, että tämä on vahva maku. Sen takia suositellaan sitä kapselissa, koska se on sitten sieltä, kun se täytet pannaan sinne semmoiseen kapseliin, kasviskapseliin. Niin se menee tänne ruoansulatukseen ja sieltä se lähtee sitten toimimaan, niin sun ei tarvi niinku sitä makua kärvistellä tuolla suussa. Koska joskus nämä on niin voimakkaan makuisia, että tuntuu pitkään maku suussa. Mutta jos haluaa luopua vaikka karkista tai tupakasta, niin sen kun vetää se eteeristä öljyä, joka on siihen soveltuva, niin suuhun, niin eipä tee mieli kyllä mitään muuta laittaa suuhun, kun suu kiinni vaan ja maistella sitä makua. Mutta kuitenkin, ja sitten tässä oli, jos sulla on tulossa flunssainen olo, oot kylmettynyt, niin silloin tämä toimii loistavasti. Ja arvaa mihin? Peräpukaamiin. No hei, en mä tiedä, onko sulla ollut koskaan peräpukaamia, mutta mulla on ollut silloin, kun mä ne pari lasta synnytin, niin molemmista tuli niin järkyttävät peräpukaamat, että sitä tuskaa ei kellekään toivo. 2 viikkoa istut sitten, niin kuin et istu ollenkaan.
No sitten, yksi mikä mahtavaa, että kun miettinyt, että mitä sitä käyttäisi dödönä, niin tätä voi laittaa niin sanotusti dödön sijaan. Eli laitat sitä johonkin kivaan perusvoiteeseen tai sitten siihen fraktioitun kookosöljyn tippapariin ja sitten voit tämmöistä luonnonmukaista dödöä käyttää ilman mitään myrkkyjä ja tällaisia. Eikö se olekaan mahtavaa? No sitten, tämä sopii myös muualle iholle. Eli jos sulla on vaikka ihottumaa, mulla ei ole ollut, mutta jos on jotain ihottumaa tai palovammaa tai jotain tällaisia haavoja, niin tämä auttaa siihen. Ja itse asiassa niin mä olisin voinut tätä käyttää silloin, kun mulla oli se polviproteesileikkaus. Mä käytin sen sijaan helikrysymiä, joka on niinkö... Tämä maksaa 19... mitä se oli nyt se hinta? Ota, mä tarkistan täältä. Se oli 19,60, eli... pikkusen välillä 20, niin mä käytin sitä helikrysymiä, joka on niin kuin 5 kertaa kalliimpaa, mutta se voi olla kyllä tosi tehokaskin. Mepä katson, mikä se on helikrysym. Se on 5 millin pullo. Jäsentukkuhinta 93 €. Eli joo, 5 kertaa halvempaa on tämä. Eli tätä aion kokeilla sitten seuraavan kerran, kun tulee joku haava. Eli jos sulla on joku leikkaushaava tai joku muu haava, niin sä voit tätä laittaa siihen. Aina kannattaa sekoittaa näitä, jos iho on semmoinen herkkä, niin sekoittaa sitten johonkin perusvoiteeseen, joka on tietenkin mielellään myrkytön. Ja tietenkin doterallakin on myös niitä perusvoiteita tai sellaisia vartalovoiteita, käsivoiteita, niitä voi laittaa. Tai sitten se on ihan puhas se fraktioitu kookosöljy, joka on siis aivan loistava tuote, monipuolinen eikä maksa paljon mitään 100 millin pulloja. Muutama tippa sitä ja sitä öljyä päälle. Näin se toimii. Ja sitten, miten minä olen sitä käyttänyt, niin totta kai, mä käytän sitä niin kuin nyttenkin. Ei tämä mikään sattu, vasitella ole laittanut tätä tähän diffusoriin. Mä käytän, mulla on se pääsekoitus, jolla mä saan hyvän fiiliksen koko päiväksi. Mulla on tämä Siberian Fir, ja sitten mun toinen lempparituote, jota mä käytän päivittäin, on tämä Citrus Blissi. Ootko koskaan kokeillut? Citrus Bliss. Eli... Bliss on niin kuin semmoinen siunaus, sitrunainen siunaus. Sitrussiunas. Tässä ei nyt ole sitruunaa kuin pikkuinen, mutta tässä on muita sitrusjuttuja. Tämä on niin ihana tuoksu, mutta se sopii hyvin tuohon sekaisin. Tosin tämän kanssa sopii hyvin sekaisin myös, kun mä katson tätä kirjaa, niin esimerkiksi sypressi, eukalyptus, sitruuna, marjoram, roosemari ja sitten tämmöinen kuin aporvitaa, joka on tämmöinen elämänpuu, joka kasvaa siis hirvittämään satoja vuosia tuolla, ei täällä Suomessa. Eikä tämä Siberia Fir oikeasti kasva Suomessa muuta kuin kasvatettuna. Eli se on semmoinen puu. Mutta Siberiassa ja Kanadan tällä alueella, siellä se kasvaa. Ja tässä oli aika jännää se, että miten doTERRA tuottaa tätä öljyä. Niin näitä puita ei kaadeta tämän öljyn takia ensinnäkään, joka on minusta hieno juttu. Vaan se toimii sillä tavalla niin, että Se tehdään niistä neulasista, jotka on niin kuin tehty ne puut sahatavaraksi ja sitten sieltä kerätään ne neulaset niistä kaadetuista puista. Ja se tislaaminen tapahtuu joko sen kerääjän tiloissa tai jossakin läheisellä olevalla tislaamossa. Ja sellainenkin video on, kun tämmöistä mustakuusta tislataan, niin siinä on hyvä video doTERRAlla, siinä on suomenkielinen teksti, mä voin senkin laittaa sitten siihen tähän mukaan. Ja yksi, mihin tämä on niin mahtava, mä käytän tuota rentoutukseen ja hyvää fiilikseen, mutta sitten täällä sanotaan, että jos sulla on ollut vaikka kiireinen päivä, sä oot juossut maratonin tai sä oot ihan poikki, niin tätä jalkapohjiin. Muutama tippa jalkapohjiin, hierot sitä sinne, tai kipeisiin jalkoihin, niin silloin tämä toimii ihan tuhannesti. Niin, tai jos oot säntäillyt lasten perässä, niin näin. Niin silloin sä voit vähän rauhoittua ja rentoutua. Ja oliko täällä vielä muita vaikutuksia? Joo, olihan täällä vaikka mitä. Ihan oikeesti, se oli niin hirveästi. Eli hormonitasapainoon. Ja miten sitä käytetään hormonitasapaino? Kapselissa, eli sitä voit laittaa kapseliin ja sitten nielasta sen veden kanssa. Näitähän otetaan säännöllisesti, että ei se riitä, että yhden kerran ottaa sitä kapselia, vaan sitä pitää käyttää säännöllisesti, että se alkaa vaikuttaa siellä, koska eihän se, no tieto, eihän yksi lenkki sinun kuntoannosta huippuussa, tai että ei se riitä, että me kerran vuodessa pestään hampaat oikein. Ei se oikein niin kuin toimi. Tai jotain muuta vastaavaa, ymmärrät varmasti. Ja sitten miehille eturauhastulehduksiin. Kapselissa se tukee sitä. Sitten täällä on, jos sulla on tämmöistä ahdistusta, tai sanotaanko nyt, että on, niin kuin, on aivot ihan sumeat, ettei niin kuin, ei niin kuin
polla pelitä, niin no se voi tulla vaikka liiallista kahvijuonista tai energiajuomista tai jostakin muusta ressistä, niin ei aivot pelitä, niin sitten tätä voi haistaa, niin kuin näin, tämmöisellä diffuserilla, tai sitten, jos et tiedä vielä tätä tapaa, niin yksi tippa tähän käteen vaan näin, ja sitten, jos ei sulla ole diffusoria, niin ei se mitään, sen kun hierot sen tähän ja sitten veät syvään nenän kautta. Oh, ihana, 3 kertaa, 30 minuuttia. Joo. Ihanan tuntunen. Tosi vahva sinällään, mutta ei silleen mene niin kuin piparmintti, että kun se menee tänne takaraivon, niin tuntuu, että totaalinen heräys tulee siitä. Joo, tää on ihana tuoksu, kertakaikki aivan mahtava. Eli tulee kirkkaat ajatukset, halutaanko me kirkkaita ajatuksia? No, tässä maailman melskeessä, kun maailma on täynnä kaikenlaista viestiä ja infoa, niin tämä auttaa siihen. Ja jos sulla on tämmöinen henkinen, emotionaalinen tunne tasapaino, niin sanotusti, sä et oikein tasapainossa, tunnet, että sä et ole nyt tasapainossa, niin tämä on sellainen, että kun sä haistat tätä, niin sulle tulee semmoinen voimaantunut olo. Ja jos mä höpötän täällä tällaisia juttuja, niin kaikki perustuu tieteellisiin tutkimuksiin. Eli kun tässä kirjassa on valtava määrä tieteellistä tutkimusta näistä, ja kaikki nämä asiat, mitä täällä kerrotaan tässä kirjassa, jota mä yritän nyt tässä videossa kertoa tästä tuotteesta. Se on tutkittu juttu ihmisillä ja muissa kokeissa. Eli eteerisiä öljyjä on käytetty tuhansia ja tuhansia vuosia. Ja tämä nyt on vähän niin kuin jäävuoren huippu tämä kirja tässä näin sitten, että meikäläisikin ymmärtää. Sitten täällä oli yksi kova sana. Cancer, eli syöpä, ja autoimmuunisairaudet, häiriöt. Eli nyt täytyy muistaa, että nämä eteeriset öljyt eivät paranna, mutta ne tukee ihmisen hyvinvointia. Eli nämä on tueksi. Eli jos sulla on pikku vaivoja ja tällaisia näin, niin näillä saat kätevästi sen avun. Ja tämmöisessä pullossahan on 250 tippaa tätä ihanaa eteeristä öljyä. Niin se riittää aika pitkälle, nimittäin ei tätä holovata. 1-2 tippaa laitetaan. 1 tippa tähän näin, 1 tippa kapseliin tai 2, riippuu siitä, teekö sä semmoisen sekoituksen vai laitatko muuten vaan niin kuin, vaikka jalkapohjiin sitä. Että ei tämä toimi paremmin, mitä enemmän sä käytät, vaan tämä toimii paremmin, mitä useammin sä käytät. Mulla oli yksi tuttu, tai siis sanotaan näin, ei se minun henkilökohtainen tuttu ole, mutta mä katsoin hänen videon ja olen ollut hänen koulutuksessa, niin hän kertoi yhdestä aika pahasta jutusta, kun hänellä oli niin todettu kuulossa ongelma. Niin kova ongelma, että 10% oli enää kuulosta jäljellä. Ja sitten ainoa ihmeaine olisi ollut joku tämmöinen valtava hormonilääkitys. Mikähän se oli se lääke? Joku hormonilääkitys kuitenkin. Tosi vahva. Ja se saattaa avata ne tuskat sieltä, niin että se korva alkaa kuulee paremmin. Niin mitä hän teki? Hän otti doTERRAn eteerisiä öljyjä keskiviikkona alat. Mä en nyt muista niitä öljyjä, mitä ne oli, mutta voin kaivaa, jos jollakin on kuulohäiriöitä. Niin hän otti niitä ja alkoi laittaa 1,5 tunnin välein tänne korvien tänne taakse. Näin, tähän korvien ympärille. Ei, näitä ei laiteta sisään tänne korvaan. Niin kuin Seija kertoi tuossa yhdessä jutussa, niin tämmöisen pumpulin voi laittaa ja tälleen vähän niin kuin panna tämmöisen lapun kiinni, jos on korva tulee jos lapsillakin esimerkiksi. Mutta se ei ole tämä eteerinen öljy. Mutta hän alkoi käyttää 20 minuutin välein, 1,5 tunnin välein, ja sunnuntaina kuulossa oli merkittävä muutos. Hän laittoi 1,5 tunnin välein, paitsi ei silloin kun nukkui tietenkään. Niin näin se, niin kuin se alkoi sitä tulehdusta korjata. Eli mitä useamman sä laitat, jos sulla on jotain kipua siellä nivelissä tai jossakin näin, niin sitä laitetaan sitten tiheästi muutama päivä, kunnes se tulehdus sieltä vaimenee. Näin tämä toimii. Ja mä haluan vielä tähän kertoa sen, että just tältä Aliselta kuulin sen, että miten se eteerinen öljy toimii verrattuna tavalliseen niin kuin, vaikka lääkitykseen. Se voi olla jopa tehokkaampi kuin tämmöinen antibiootti. Jos meillä on bakteeritulehdus, ja kuvitellaan, että tämä on se solu, ja tämä on tulehtunut tämä solu, näin. Niin se bakteerihan, sehän pyörii tällä solun päällä. Ja sitä eteerinen öljy, tai se lääke, mitä syödään, niin sehän tappaa sen bakteerin siltä päältä. Se on päässyt sinne solun sisälle. Mutta virukset, ne menee sillä tavalla, että ne menee tänne solun sisälle. Ja siellä ne alkaa munistaa.
Ja nämä synteettiset lääkkeet, niin miten ne toimii? Ne ei pääse sinne sisälle. Ja siksi lääkäri sanoi, että no, mene lepäämään kotiin, hoida niitä oireita. Mä just kysyin mun pojalta, että no, miten virustauteja hoidetaan? Niin ei voi hoitaa kuin oireita vain. Ei sitä itse virusta. Eli nyt kun leviää kaiken maailman bakteerit, no, niin meillä on nämä eteeriset öljyt turvana. Ja eteerinen öljyhän, kun se pääsee tänne sisälle, se hyydyttää sen viruksen monistumisen siellä. Ja homma loppuu, mutta se täytyy tarpeeksi monta kertaa laittaa sitä eteeristä öljyä. Sehän riippuu tulehduksen laadusta. Just tämä Alise kertoi, kun hänen lapsillaan on näitä korvatulehyksiä ollut paljon. Niin hän on laittanut illalla heille näin korvien ympärille sitä eteeristä öljyä. Muun muassa basilikaa käy. Joku sanoi, että oregaanokin voisi olla hyvä. No niin, ja sitten aamulla lapset herää 12 tunnin päästä, niin ei tulehdusta. Eli nopeasti silti toimii. Että ei tarvitse 7-10 päivää syödä sitten tulehuksia ja tulehuslääkkeitä. Ja sitten sen jälkeen vielä suolista, kun ihan sökönnä, että pitää syödä sitten näitä entsyymejä ja probiootteja tälleen. Mutta siis nyt minun oli tarkoitus puhua tästä Siberian firristä. No miten tätä käytetään? Toisin sanoen. Eli sä voit hieroa sitä väsyneisiin lihaksiin suoraan tai sitten sekoittaa sitä semmoiseen sekoitettavaan kantoöljyyn. Ja se on semmoinen hierontaöljy, rentouttava. No sitten 1-2 tippaa, arvaa mihin? Tulee parempi iho. Kosteusvoiteeseen. En ole testannut, mutta olen testannut monia muitakin ja no mä tykkään, että ne auttaa mun ihoa. Ja saahan sitten niin sanotusti vähän duunataan kosteusvoiteita. Jos sulla on joku peruskosteusvoide, tällainen, nämä mitä sä käytät, niin pistä siihen tätä 1-2 tippaa aina, niin huomaat sitten vaikutuksen. Eteeriset öljyt menee todella, todella tehokkaasti semmoisen rasvan kautta sitten myös. Sitten voit, jos on niskat jumissa, niin levitä tänne niskaa. Ja mun lempipaikka on jalkapohjat. Mulla on säännöllinen proseduuri. Joka aamu ja joka ilta minä laitan eteerisiä öljyjä jalkapohjiin. Ja nyt tästä tuli minun ilta eteerinen öljy. Eli mä alan laittaa tätä nyt jalkapohjiin siksi, koska mulla on tämä polvi proteesi leikattu ja toinenkin polvi odottaa sitä leikkausta. Mutta jos ihan rehellisiä ollaan, niin nyt kun mä oon vetänyt noin 10 kuukautta ihan säännöllisesti eteerisiä öljyjä laittanut iholle jalkapohjiin ja sitten syönyt sitä Lifelong Vitality puristeita, sitä laatikkoa, jossa on 3 eri tuotetta. Niin tämä toinen polvi, joka piti leikata sen edellisen polven kanssa yhtä aikaa, koska se oli ihan sökönä silloin. Ei näytti kipuja ollenkaan. Se on parempi kuin tämä leikattu polvi, niin sitten mä sanoin lääkärille tai hoitajalle, että en mä aio tulla leikkauttaan tätä mun polvea siksi, että se menisi huonommaksi, kun se tämä leikattu polvi on vajaa vuosi sitten leikattu, eli puolentoista kuukauden päästä vuosi siitä kulunut, niin mulla on vielä parempi tämä leikkaamaton, niin enhän nyt ala heikentää sitä, että naisen logiikalla minusta siinä ei mitään järkeä. Näin. Ja sitten, no, ihan ärsytyksiin sä voit laittaa tätä näin. Eli tämä on tosi monipuolinen. Diffuusori riittää 3-4 tippaa, jos sä teet tämmöisen sekoituksen, vaikka sitrusplissin tai jonkun muun sun lemppari eteerisen öljyn kanssa, niin se 3-4 tippaa riittää tuommoisen diffuusorin pariksi tunniksi. Mutta jos sulla on semmoinen diffuusori, niin kuin mulla tämä näin tässä, mitä mä äsken näytin, niin tämä toimii 5 tuntia. Tai itse asiassa, jos tämä laittaa semmoiselle 10 tunnin vaiheelle, niin tämä toimii 10 tuntia sille, että se välillä pysähtyy ja sitten se taas välillä toimii. Ja nyt se taas pysähtyy. Näin. Tälle. Tää on ihan, jos haluaa niin hyvää fiilistä, niin tää on ihan must. Tai jos on masista tai jotain muuta ärsytystä, niin eteeriset öljyt on siihen hyvä. Ja ne on luonnollisia tapoja hoitaa tunne-elämää. Ja jos sulla on vaikka, sä hierot enemmän, niin sulla on 10 millilitraa vaikka perusöljyä. Ja sitten 5 millilitraa laitat tätä näin. Niin siitä tulee tosi hyvä hierontaöljy. Ja sitten kylpyveteen myös voi sekoittaa, jos haluat rentouttaa. 5 tippaa tähän ja sitten perusöljyyn. Ja sitten vielä kun ostat hajuvesiä. No ei tarvi, silloin kun sulla on eteeriset öljyt, sä voit laittaa tätä näin perusöljyyn, tipaan ja sitten hieroa tänne tuoksuksi. Tämä minusta sopii erittäin hyvin sporttiselle miehelle. Ja nyt se nimenomaan soittaakin mulle tässä just parhaillaan, että palataan asiaan. Kiitos, että katsoit videon. Moi moi!